Tervetuloa mun taidenäyttelyyn Freemoodingin kehyspalvelussa. On pehmeätä nykytaidetta. Meillä on täällä mun alkuperäisiä isoja öljyväritöitä, joista on myöskin sitten olemassa vedoksia. Ja nämä vedokset ammattitaidolla kehystää teille Freemoodingin kaverit, että tervetuloa tutustumaan Annankatu 20. No niin, nyt ollaan täällä näyttelyssä ja tässä mun oikealla puolella on teos nimeltä Ryijy. Siitä löytyy myöskin vedoksia, jotka on hyvin edullisia. Ja sitten meillä on tosiaan tässä niitä vedoksia. Niitä löytyy sitten kaikista näistä suurista töistä, jotka on myynnissä. Niitä kannattaa tulla ehdottomasti katsomaan. Ja tässähän on työ nimeltä Eden, alkuperäinen öljyvärityö, josta löytyy myöskin sitten vedokset. Myöskin meiltä löytyy tämä myrsky, joka näkyy kohta kuvassa. Siitä löytyy sekä alkuperäinen öljyvärityö että vedokset. Että tervetuloa tutustumaan Annankatu 20.